No niin, meikäläinen pitää tässä kahvipreikin ja siivoukset jatkuu. Kovaa kyytiä siivoillaan ja kellokin ryöntää sen verran, että pakko syödä kahvia. Ja kello on ton verran, kun tätä videoa kuvaillaan tässä ja katsotaan, koska tavaritaan sitten tupeen tulemaan videoa teille. Ja sitten kun sinä katselet videoa, niin video on tullut valmiiksi. Kuvaushetkellä kello on ton verran. Kohta on lattiat imuroitu ja pölyt pyyhitty ja kohta pääsee lattiota peseen ja tiskit ja sit pääsee suihkuun. Sit sen jälkeen pääsee nauttiin tästä lauantaipäivästä, ettei mene tää lauantaipäivä tähän siivoamiseen. Kun mä aloitin vähän myöhemmin ton siivoon tossa yhden. Oisko ollut vähän jälkeen 2 vai 1 oli kello mä kattonut mitä mä aloin siivoon, mutta ei mulla mikään kiire, että rauhassa kun siivoillaan, niin hyvin menee, kun tässä rauhassa kun siivoilee, niin hyvin menee, eikä pidä mitään siivouksesta mitään kiirettä. Niin, aikaa on siivoilla ihan, vaikka menis koko yö, vaikka menis 24 tuntia, kun mä siivoon, niin silti mä en pidä mitään kiirettä, vaikka menis 24 tuntia siivoukseen, niin mä en pidä mitään kiirettä. Sanokoot muut siellä, että miten sulla voi mennä 24 tuntia aikaa siivoamiseen, mutta sitten menee ja se ei meikäläistä haittaa. Näin. Joo. Tää on meikäläisen tahti siivota ja siivoo sinä kauhealla kaditahdilla sitten jo. Jälki on sen mukaista, kun kaditahdilla siivoat. Jos siivoo kiireessä, niin sen jälki on sen mukaista. Mut siis jos siivoo hitaasti ja rauhallisesti, niin jälki on sen paljon parempaa. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin mä yhden hetken pienen breikin, juon kahvia ja alan jatkaa. Ja ei muuta kuin sitten lattiota pesemään ja tiskit ja sitten suihkuu ja sit saa rauhoittua lauantaille. Ei muuta kuin tämmöstä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kahvipreikillä siivouksesta. Ai että tekee hyvää kahvia. Nyt on hyvä kahvi. Näihin kuvia tunnelimi. Maistuisi varmaan sullakin kahvit.